Tervetuloa seuraamaan Maailmankuvia-sarjaa. Tänään käyn keskustelua Anneli Sjöstedin kanssa. Teimme hänen kanssaan 5 vuotta sitten ensimmäisen haastattelun, jonka nimi oli Auttajan tiellä, ja tänään jatketaan näistä aiheista ja katsotaan, että mitä kaikkea Annelin elämässä on tällä välin tapahtunut ja mitä muita asioita tulee mieleen tässä keskustelussa. Tervetuloa Anneli tähän ohjelmaan. Kiitos, kiitos paljon. Nyt ollaan täällä Enonkoskella. Kuten kuvasta näkyy, niin täällä meillä on aikamoinen talvi käynnissä ja eletään siis tammikuuta 2021. Meidän edellisestä haastattelusta, niin silloin kun oltiin ihan livenä paikalla, niin on kulunut jo reilut 5 vuotta. Että joo, kyllä. Miten elämä on tässä sujunut? No kiitos, ihan hyvin se on sujunut, että mä olin silloin jo eläkkeellä ja on edelleen, mutta kyllä kaikenlaista on tapahtunut. Mä oon tehnyt aika paljon töitä mediona ja myös energiahoitajana, kunnes tuli korona, joka pikkasen pysäytti minut niin kuin kaikki muutkin ihmiset. Mutta ja tää niin kuin eläkeläisen arki on ollut aika vauhdikas sillä tavalla, että mä olen aktiivisesti tehnyt kaikenlaista, että mä opiskelen unkaria ja mä oon aloittanut tämmöisen tanssitreeni workout kunto-ohjelman. Nyt tässä viime kesänä aloitin sen. Unkaria on opiskellut nyt suurin piirtein 5 vuotta itse asiassa. En ollut varmaan aloittanut vielä silloin, kun me puhuttiin viime kerralla, mutta heti sen jälkeen todennäköisesti mä aloitin. Ja no onhan sellainenkin iso asia tapahtunut, että minun rakas avomieheni Tapani Koivula ja minä päätettiin niin kuin siirtyä omiin asuntoihin ja jatkaa elämää sitten niin kuin omillamme, mutta kuitenkin me ollaan todella läheisiä ystäviä edellä ja päivittäin yhteydessä, että ei niin kuin mitään dramaattista ja näin, mutta elämä on joskus vielä sillä tavalla, että niin kun, vaikka on ollut hienoa olla yhdessä, niin sitten jossain vaiheessa voi tulla se tarve, niin kun, että nyt mä kuljen mun tietä ja ollaan kuitenkin niin kun läheisiä, mutta enemmän niin kun itsenäisyyttä ja semmoista oman elämän näköistä elämää voi sitten elää. Ja hyvin on mennyt. Oikein mukava kuulla. Sinulla on tosiaan uusi kieli tässä menossa ja sulla on niitä entisiäkin taustalla jo aikamoinen tovi. Oliko tämä jo 10. vai 9. kieli? No taitaa olla 9. mä luulin, joo. Joo. Mikä on saanut aikoinaan tämän kieliviehtymyksen sinussa heräämään noin voimakkaasti? No se, jos ihan alkuun mennään, siis se varsinainen sysäys tapahtui jo lapsena. Siis mä oon ruotsinkielinen ja oon ruotsinkielisessä perheessä kasvanut ja mulla oli kolme, tai on niin kuin kolme vanhempaa sisarusta, jotka on sen 5, 7 ja 9 vuotta mua vanhempia. No tämä vanhin veli on nyt edes mennyt, mutta nämä kolme sitten, kun lähti kouluun paljon ennen minua ja opi englantia siellä, ja ne tiesi, että mä olen hirvittävän utelias aina ennen synttäreitä ja ennen joulua tietämään, mitä lahjoja mä saan. Niin he rupes kiusaamaan mua sillä, että ne puhuu mun lahjoista englanniksi mun nenän edessä. Ja mä en ymmärrä, mä tiesin sen verran, että ne puhuu mun lahjoista. Sen ne kertoo, mutta sitten ne ei kertonut, mitä ne puhuu, mitä mä saan. Ja mä raivoistuin siitä niin, että mä ajattelin, että odottakaa, jonain päivänä minä puhun englantia paljon parempi kuin te, paremmin kuin te. Ja te ette enää pysty mua tälleen kiusaamaan. No sitten mä pääsin kouluun, niin sitten mä rupesin opiskelemaan englantia ja opinkin sitä erittäin hyvin. Ja siitä niin kun lähti se innostus kieliin, että mä haluan niin kuin ymmärtää, kun ihmiset puhuu, ja mä haluan osata puhua ihmisille. Ja mä huomasin niin kuin siinä englannin kielen opiskelussa, miten hauskaa on oppia puhumaan jotain kieltä, jota ei ole ikinä aikaisemmin osannut. Ja sitten no koulussa tuli sitten saksa seuraavana. Ja sitten tuli vielä ranska, mutta se kouluopiskelu oli vähän sellaista ja tällaista, että en sitä kauhean hyvin siellä oppinut. Se, jotenkin se opetussysteemi oli semmoinen vääränlainen, jos nyt niin voi sanoa, ja isossa ryhmässä ja näin, ja kukaan ei oikein ole kiinnostunut. Niin sitten tämä varsinainen harrastus alkoi sen jälkeen, kun mä olin päässyt koulusta, niin sitten tuli niin kuin ranskan kieli, koska mä oon aina rakastanut ranskan kieltä. Mun äiti ja sisko kuunteli paljon ranskalaista chanson musiikkia, kun mä olin pieni.
Ja minä heidän mukana, ja mä rakastuin siihen kieleen, ja musta se oli niin kuin edelleen, mä olen sitä mieltä, että se on maailman kaunein kieli. Ja mä halusin niin kuin hirveästi oppia ranskaa. No se koulussa en oikein kauhean hyvin oppinut, 3 vuotta meillä oli. Mutta sitten mä menin katsomaan ranskalaista elokuvaa. Mä olin silloin 20 tai 21-vuotias. Ja se elokuva oli Mies ja nainen, suomenkieliseltä nimeltään, tämmöinen musiikkipitoinen elokuva, joka kertoi kuvaussihteeristä ja hänen, niin kuin, hänen elämästään ja työstä. Niin mä olin just aloittanut Yleisradiossa kuvaussihteerinä. Ja mä olin aivan täpinöissä. Mä rakastuin sekä uudestaan siihen kieleen, niin mä rakastuin siihen elokuvaan, koska se kertoi niin kuin minusta. Ja mä rakastuin niin kuin kaikkeen siinä. Ja sitten mä menin kielikouluun, tämmöiseen aikuisopetus, siis lingua-kieliopisto. Ja mulla oli aivan ihana ranskalainen opettaja siellä, joka oli tosi innostava. Ja siitä voisi sanoa, että sitten se varsinainen kipinä lähti. Et sitten kun mä olin ranskaa opiskelin, niin sitten menin Italiaan lomalle, niin mä ajattelin, että mun pitää osata vähän italiaa, kun mä menin sinne lomalle, että mä osaan puhua. Ja sitten mä menin niin kun jonnekin muualle lomalle, ja sitten mä ajattelin, että mä haluan oppia tämän kielen. Et siitä se niin jotenkin lähti, ja sen takia mä oon niin haalinnut näitä kieliä. Kyllä. Se vaatii kyllä hyvin paljon sitä päättäväisyyttä ja taas toisaalta sitä niin kuin vaivan näkemistä nämä kielet. Että mä oon odotellut sitä hetkeä, kun tulisi sellainen, niin kuin, että voisi vaivuttaa itsensä sellaiseen hypnoosiin, jossa voisi päästä entiseen elämään ja sitten viimeisenä suggestiona sanoa, että kun herää, niin puhut täydellistä saksan kieltä niin kuin joskus silloin 1500-luvulla. Sitten kukaan ehkä ymmärtäisi niin sitä murretta, mitä silloin puhut. Niin, joo, se olisi kätevä systeemi tietysti, mutta silloin sä menettäisit sen tien, sä pääsisit päämäärään, mutta sulta jäisi se tie kokematta, koska se mitä mä niin kuin rakastan tässä, tämä Unkari nyt on semmoinen oikea kruunu, koska se on niin hirvittävän vaikea. Mutta hauska ja haastava juttu. Ja mä rakastan sitä haastetta. Että vaikka mä välillä turhaudun, että miksei tää nyt jää mun päähän, mä en kestä. Niin sitten kun se jää sinne lopulta, niin sitten on taas tämmönen niin kun ihanaa leijonat, ihanaa fiilis, että mä oon voittanut niin kun kultamitalin jossain niin kun omassa taistelussa itseni kanssa. Ja se, että kun pikkuhiljaa oppii niin kuin edes jotain ymmärtämään ja sitten taas jotain muuta ja sitten yhtäkkiä huomaa, että hei, mutta mä osaankin sanoa tämmöisiä asioita, niin se on niin palkitsevaa. Ja tässä aikuisopetuksessa, tässä on se hyvä puoli, että kun aikuisena opiskelee, niin ei ole sitä niin kuin stressiä, että on pakko niin kuin lukea mihinkään tentteihin. Eikä ole pakko niin kuin saada todistusta, eikä ole pakko, niin kuin, tiedätkö, että ei jää luokalle, jos ei onnistu. Ja opettajatkaan ei hauku, jos ei ole lukenut läksyjä. Ne vaan sanoo, että no, sinun kielitaidostahan tässä on kyse, että jos sua kiinnostaa, niin sä luet, jos ei kiinnosta, niin sitten ei kiinnosta ja sitten se on ehkä turhaa. Et tietysti se niin kuin motivaatiohan, jos se motivaatio löytää, että minkä takia, niin silloin loppukin järjestyy. Kyllä. Joo, tosiaan tämä kieli on auttanut sinua varmasti monissa asioissa ja eikä tietenkään vähiten siellä Yleisradiolla toimiessa, kun dokumentteja tehnyt ja muuten. Mutta nyt jos mennään tähän medioelämään, mitä olet, ja henkiseen elämään, mitä sillä sektorilla on nyt oikeastaan tällä hetkellä ollut ilmassa? Mulla. Joo. No siis mä olen opiskellut, tämä unkarin kielen opiskelu lähti oikeastaan siitä, että tänne tuli unkarilainen energiahoito-opettaja. Ja mä kävin aika monta hänen kurssiaan. Ja silloin alussa hän opetti niin kuin unkarin kielellä, mutta hän ei silloin puhunut englantia. Ja mua häiritsi se, taas me päästään siihen, mä en voi sietää, että mä en pysty keskustelemaan. Mua häiritsi se, että mä en osannut edes sanoa päivää tai näkemiin, tai hyvää ruokaa haluat. Siis niin kuin mitään en osannut sanoa. Että aina piti, jos joku pienikin juttu oli, mitä halusi niin kuin ilmaista hänelle, niin piti tulkin kautta mennä. Ja mä en vain kestä se. Mä haluan puhua itse. Ja niin sen takia mä menin sinne kurssille. No, mä opiskelin sitten tätä Prananadi-nimistä
energiahoitotekniikkaa sen muutaman vuoden, ja se oli tosi mielenkiintoista. Että mulla on se reiki myöskin, että nyt nämä on kaksi, jotka molemmat on energiahoitoja. Voitko jotain, jotenkin niin kuin tavallaan jäsentää, että minkälaisia eroavaisuuksia näillä tekniikoilla on? No joo, siis se tavallaan se päällisin puolin se näyttää samanlaiselta, että energia kulkee käsien kautta ja pidetään niin kuin käsiä sen hoidettavan keholla ja sitten se energia siitä välittyy hoidettavaan. Se on yhteistä, mutta sitten kaikki muu oikeastaan on vähän erilaista, että mä niin kuin koen, että vaikka toi, tai ainakin minä teen niin, että vaikka toi reiki, sehän on niin kuin Japanista lähtöisin, niin siinä kuitenkin, ainakin Suomessa kun opetetaan, niin otetaan niin kuin enkelit mukaan ja Jumala, ja niin kuin se on niin kuin tavallaan meidän traditioon siirretty. Kun taas sitten Prananadi on tiibettiläinen hoitomuoto. Ja siinä on sitten nämä tiibettiläiset gurut ja oppaat, jotka auttaa. Ja sitten siinä on tiettyjä, nythän nämä on semmoisia salaisia tietoja, että mä en saa kertoa, että mitä nämä niin kun opit on, mitä me ollaan saatu. Mutta, miksi ne on salaisia? No mä luulen, että ne on salaisia. Sitä nyt ei ikinä selitetty meille muistaakseni, mutta mä luulen, että se salaisuus reikissä oli myös niin kun, siis mä voin sanoa sen verran, että siinä käytetään symboleja. Molemmissa käytetään symboleja tässä hoitotyössä. Ja nämä symbolit on ollut salaisia. Ja mä luulen, että se ehkä johtuu siitä, että näissä symboleissa on paljon voimaa. Ja se, että niitä ei saa lähteä niin kun käyttämään, jos ei ole oppinut, millä tavalla niitä käytetään. Mä oletan, että tämä on se syys, ainakin tuntuu itsestäni loogiselta ja niin kun helposti ymmärrettävältä, että jos näitä käyttää, niin täytyy tietää, minkä takia, millä tavalla, minkälaisia ne on, mitä niillä voi tehdä. Kyllä. Onko symbolit ollut sitten muuten, tietysti jos sanotaan, että reikissä niitä käytetään myös, niin onko symbolit sitten muuten elämässä? Tuleeko sulla sitten unissa esimerkiksi symboleita tai onko jotain muuta tämmöistä, miten symbolit on vaikuttanut sun elämään? No ei varsinaisesti. No unet tietysti on aina symboleja, mutta nämä, niin kuin, nämä hoidossa käytettävät symbolit ei ole tullut. Mutta niitä mä käytän kyllä mun niin kuin arkielämässä niin kuin omaan elämääni, koska nehän on energiaa välittäviä symboleja, niin niitä voi käyttää hirveän monipuolisesti niin kuin myös muuten, ettei ainoastaan hoitotyössä. Ottaisi niin kuin omien elämäntilanteiden niin kuin selvittelyssä, niin niistä on myös apua. Joo. Nämä reikisymbolit on muuten, ne löytyy kirjoista ja internetistä ja kaikkialta, että se reikisymbolien niin kuin salaisuus on jotenkin niin kuin purettu. Mä en tiedä, onko se luvalla purettu vai ei luvattomasti, mutta ne nyt löytyy melkein joka paikasta, jos jotain kiinnostaa. Aivan, aivan. Joo, en ole sille aikaisemmin niin kuin tavallaan edes tiedostanut sitä, että reikissä käytetään jotain symboleja. Että me ollaan aina ajatellut sitä, että se on vain tämmöinen niin kuin energian virratusmenetelmä. Joo, no se on, mutta se niin kuin tosiaan kulkee niiden symbolien kautta. Onko tavallaan, liittyykö ne symbolit siihen energian lähteeseen, symboloivat sitä vai mikä se symbolin rooli on? No, nämä symbolit tekee eri asioita, siis niillä on niin kuin erilaiset funktiot. Mutta edelleenkään mä en pysty niitä niin kuin avaamaan tarkemmin. Aivan, aivan. Myöskään reikin osalta. Myöskään reikin osalta. Selvä. Eipä oteta sitä sen enempää sitten, vaikka kieltämättä kiehtovaa tavallaan se, että miksi niin kuin tämmöiset symbolit, jotka pitäisi periaatteessa olla aika yleisiä niin meille kaikille, niin sitten niillä on kuitenkin niitä omia juttuja. Et ehkä se on nimenomaan sitä salatiedettä. No ehkä, joo, siis siinä on se, että jos ei niitä käytä oikein, niin sitten asiat saattaa mennä väärin. Kyllä. No miten tässä nyt, jos ajatellaan näitä menneitä 5 vuotta, niin tämä mediotyö, sä olet Uudenmaan kadulla pitänyt perjantaisi Mariana Kaakisen kanssa ilmeisesti aika säännöllistäkin. Niin näitä. Kerran kuussa ollaan pidetty mediotilaisuus, yleisen mediotilaisuus, ja jatketaan kyllä sitten, kun koronatilanne sen sallii uudestaan. Me molemmat ollaan aivan niin kuin, päästäisiin nyt tekemään. Ja se on hirmuisen arvokas
partneri, mikä meillä on Marianan kanssa, ja se toimii loistavasti. Me niin kuin vuorotellen otetaan sen 2 tunnin aikana näitä viestejä ihmisille, ja se me molemmat rakastetaan sitä aivan hurjasti. Ja sitten mä tietysti teen yksityisesti myös yksityisistuntoja, ja Marianna on hyvin ahkerasti, tekee kaikenlaisia, vetää sellaisia henkisiä kursseja ja muuta tämmöisiä ihan ympäri Suomen. Ja mutta mä en ole sille linjalle lähtenyt. Mä pidättäydyn tässä nyt sitten mediotyössä. Ja mä olen myös nyt kyllä koronan aikana puhelimitse tehnyt yksityisistuntoja, koska sehän onnistuu hyvin myös puhelimitse tai WhatsAppin tai Skypeissa tai missä vaan. Että se työ on jatkunut tässä koko ajan, mutta tätä hoitotyötä mä en ole tehnyt nyt koronan aikana. Eli periaatteessa niin kuin median työ, niin se ei sinällään vaadi sen henkilön läsnä olemista. Ei. Fyysisesti, että se riittää, että näkee silmät, kuulee äänen. Se riittää, että kuulee sen äänen, että koska siinä on kyse siitä, että saa sen energiayhteyden, niin se äänihän on energiaa. Ja niin kuin ihmisen silmät ja koko olemus välittää sitä energiaa. Mä tykkään kyllä pitää niin, että ne on niin kuin kuvallisia puheluita, jos on mahdollista. Mutta jos ei ole, niin ihan pelkkä äänipuhelukin riittää. Et mä niin kuin etukäteen virittäydyn kotona sille ja niin kuin pyydän, että se yhteys luodaan, ja sitten kun mä saan sen ihmisen puhelimen päähän, niin se on siinä. Mä monta kertaa pohtinut sitä mediumismin ja sitten taas selvännäkemisen eroa, että kuitenkin ne menetelmät on hyvin pitkälti samanlaisia, että ihminen saa niitä sisäisiä kuvia, joiden kautta sitten keskustelee ihmisille. Mutta käsityksen mukaan on, että mediumismissa nähdään enemmän niitä edesmenneitä omaisia ja selvännäistä voi tulla ihan mitä vaan. Vai miten? Joo, tavallaan, että siis mediumismissa nimenomaan just se on se henkimaailman yhteys ja sitten sieltä tulee se viesti ja ne viestit tulee mulle. Siis kaikki mediot on erilaisia, että miten, millä sisäisillä aisteilla ne vastaanottaa. Mulle tulee niin kun, ensin tulee fyysisiä tuntemuksia, niin kun sen edesmenneen esimerkiksi luonteen piirteistä, oliko vikkelä ihminen, oliko semmoinen hidas, oliko hän puhuu tällä tavalla kuin minä puhun vai onko se niin kuin hiljainen tyyppi ja muuta tämmöistä. Mä sain niin kuin tavallaan fyysisenä kokemuksena. Sitten mulle rupeaa tulee kuvia, joskus symbolisia kuvia ja näin, että sitten on niin kuin mietittävä, että tai siis asiakas ehkä saa lähinnä miettiä, että mitä ne tarkoittaa ne symbolit ja joskus mä ymmärrän sen tietysti itsekin. Mutta et se on niinku se juttu ja sieltä niinku, mut kyllähän se niinku tarkoittaa sitä, että kaikki nämä selvä aistit on niinku hereillä, selvä näkö, selvä kuulo, selvä tuntemus ja niin edelleen. Ja sitten taas niinku selvä näkijä niin lukee ihmisen aurasta ne tiedot ja energiakentästä. Siellähän on kaikki tiedot olemassa. Niin hän niin kuin tavallaan kontaktoi sitä suoraan, ei niinkään henkimaailman kautta. Aika monet selvänäkijät puhuu tästä intuitiivista selvänäkemistä. Ja kun puhutaan intuitiivisesta, niin se yleensä tulee sitten niin kuin intuition kautta jostain muualta se tieto. Niin. Mä koen, niin kuin intuitiohan on niin kuin mun käsityksen mukaan, se on sekä tämä niin kuin oman korkeamman minän ilmenemismuoto, eli siis oma korkeampi minä antaa tietoa, varoituksia, mitä vaan. Mutta myös meidän henkioppaat ja suojelusenkelit ja muutkin enkelit, niin nekin niin kuin kommunikoi ja se tieto tulee niin kuin intuition kautta ulos. Ja kyllähän niin kuin, siis kaikilla ihmisillähän on intuitio. Ja se on semmoinen, jota voi niin kuin just harjoittaa sillä tavalla, että kuuntelee mitä se sanoo ja tekee niin kuin se käskee. Niin kauan kuin se sanoo hyviä asioita, ja niinhän se yleensä tekee, jos se tulee oikeasta lähteestä. Ja jos ajatellaan sitten vaikka intuition eroa johdatukseen, niin eikö johdatuskin ole toisaalta vähän niin kuin intuition kautta tulemista vai? Miten se menee? Kyllä se niin kuin mun mielestä, koska se, niin kuin, se johdatuskin on sitä, että joku niin kuin tuuppaa sut oikeaan suuntaan. Mutta sinähän sä saat yhtäkkiä sen ajatuksen, että hei mä meenkin tonne, intuitio, mutta se on se johdatus, että joku on kuiskannut, siis sun nopas on sanonut, että hei mene nyt tonne vasemmalle. Mutta taidaanpa mennä vasemmalle. Että näin mä ymmärrän, että siitä on niinku kyse. Ja mulle on niin hirveästi tätä johdatusta tulee koko ajan, että se on aivan kiitos. Haluaisin vähän kertoa tavallaan esimerkkejä,
tästä johdatuksen tulemista sun elämässä? Se tulee niin kuin aika monessa asiassa esille, mutta esimerkiksi just tällaiset niin kuin asuntojen vaihdot on mulla usein ollut semmoisia, että mä ihan selkeästi näen, että nyt joku on ollut tuolla järkkäämässä. Jos nyt otetaan tämä viimeisin, kun Tapani oli muuttanut Keravalle ja mä olin myymässä asunnon ja sitten muuttamassa tänne jonnekin Helsinki-Espoo-alueelle, niin kaikki sanoi mulle, että ei kukaan osta mitään asuntoja. No, ei se kestänyt kauan, kun mä olin myynyt omani, sitten kun niin kuin tein sen päätöksen nyt. Mutta sitten se uuden asunnon hakeminen oli tosi kiehtovaa, koska mä latasin siihen hakemiseen symbolin, reikisymbolin, ja pyysin oppaita, enkeleitä, Jumalaa, kaikkia, jotka kuuntelee, niin auttaa mua löytämään mulle juuri sopiva asunto juuri tähän elämäntilanteeseen. Ja sitten mä ilmoittauduin niin kuin tämmöisen asunnon välittäjän asunnonhakijaksi ja laitoin ne kriteerit siihen, mitä siihen saattoi laittaa. Ja ne muut kriteerit, mitkä ei sinne mahtunut, mä kerroin enkeleille ja oppaille. Että sitten vielä tämmöistä ja tämmöistä ja tämmöistä toivon. Ja no sitten me tuli näitä ilmoituksia, mä kävin muutaman katsomassa, että ei. Pari oli semmoista, jotka oli suht hyviä, mutta ei ihan niin kuin nappiin. Ja mä sanoin oppaille ja enkeleille, että mä jätän nyt hakemuksen tästä tämä asia ei mun mielestä ole oikein hyvä. Että jos te olette sitä mieltä, että mun kannattaa ottaa tämä, niin auttakaa, että mä saan sen. Mutta jos joku parempi on odottamassa nurkan takana, niin ei oteta tätä. No mä en saanut sitä ensimmäistä tällaista, enkä saanut sitä toista. Ja sitten tuli taas ilmoitus. Ja mä kattelin sitä ilmoitusta ja mun sydän rupesi hakkaamaan. Ja upeat kuvat, kaikki mitä siinä luki siitä asunnosta, niin mätsäs aivan täydellisesti näihin mun toivomuksiin. Ja mä olin jo vähän tälleen, että hei, nytkö se löytyi. Ja sitten osoittautui, että se on siinä on niin kuin tämmöisiä majurin nimisiä katuja ja kujia ja polkuja siinä ympäri. Mun isä oli majuri, mä jumaloin mun isäni. Ja mä ajattelin, ja kun mä näin sen, niin sitten mun sydän rupesi tanssia ripaskaa kehossa. Ja mä tiesin, että okei, tää on se mun asunto. Tää on mun koti. Ja sitten mä menin sinne näyttöön, ja mä pyysin enkeleitä ja oppaita mukaan. Ja kattelin sitä jo aivan perfect. Ja mä sain sen. Siellä mä nyt asun. Sitten mä kerroin Tapanille, mä soitin heti Tapanille, että arvaa mitä. Niin sitten kysyi, missä se on. Ja sitten hän meinasi pyörtyä puhelimessa, koska hän on asunut samassa talossa joskus aikoinaan. Joo. Niin tämän mä koin johdatuksena, siis että mä löysin sen ja siinä on niinku sekä Tapanin ja mun isän niinku energiat siinä. Ja siinä on hirveän hyvä olla ja se on niinku, se on ihan oikeasti täydellinen, se on hirveän hyvä hintalaatusuhde. Siis aivan älyttömän hyvä hintalaatusuhde. Ja siinä on kaikki se, mitä mä tarvitsin myös ympäristössä. Mitä arvelet, että miksi tässä asiassa johdatus toimi, minkä takia sitä tässä asiassa niin kun annettiin? Niin kun, onko nämä asuinpaikan vaihtamiset sitten jotenkin suuria asioita, koska se sitoo sitä energiaa johonkin tiettyyn paikkaan? No nyt mä en ole ihan tuota kysymystä edes pohtinut. Se oli myös, niin kun, se on aikaisemmin, kun mä oon vaihtanut asuntoon, niin on ollut sama juttu. Okay. Että mä oon soittanut just oikeaan aikaan välitteelle. No. Mä oon saanut asunnon myytyä heti ja löytänyt heti uuden. Mutta mä luulen, että ehkä tämä viimeisin tapaus nyt tässä, niin sehän voi johtaa. Mä en tiedä itse asiassa vastausta tuohon, mutta mä voisin olettaa, että ehkä nämä minun yläkerran nauttijat, niin kun ne tiesi, että mun täytyy päästä lähemmäs Helsinkiä, koska mä ravaan Helsingissä koko ajan ja mulla on niin kun hoitohuoneet siellä. Että se niin kun Inkoosta Helsinkiin reissääminen niin kun lähes päivittäin, niin mä tein myös muista syistä. Mulla on Helsingissä niin kun kaikki oikeastaan. Niin ehkä niin kuin ajattelin, että nyt pitää tytön päästä vähän lähemmäs tai tytön Annelin päästä vähän lähemmäs. Nyt jos ajatellaan tätä johdatusta, niin mitä sä ajattelisit tavallaan siihen, että kuka on se, joka sinua johdattaa? Onko se tavallaan henkiopas, onko se korkeampi tietoisuus, onko se enkeli, onko se edesmennyt omainen
Miten sä ajattelet tätä? Mä ajattelen, että ne on kaikki nämä. Mm. Et kuka, siis mun mielestä mä en niin kuin erottele niitä sillä tavalla, koska meillä kaikillahan on paljon porukkaa ympärillä tuolla, niin kuin, tuolla toisella puolella. Nimenomaan just meidän henkioppaat, meillä on yksi pääopas ja sitten meillä on muita oppaita, meillä on enkelit, meillä on meidän edesmenneet rakkaat. Jumala on siellä, joka myös kuuntelee. Ja niin mä en niin kuin sillä tavalla erottele sitä. Ja yleensä kun mä pyydän jotain apua, niin mä pyydän kaikilta. Mä sanon, että rakas Jumala, enkelit, henkioppaat, isä, äiti, kaikki, jotka olette täällä, että auttakaa mua. Joo. Ja sitten kuka siellä sitten auttaa, vai onko ne kaikki porukalla siellä, että no niin, okei, no näin. Vai onko se niin, että se on niin kuin joku tietty sitten, joka pitää just siitä asiasta huolta. Sitä mä en tiedä, ja se ei musta kauhean niin kuin sillä tavalla tärkeää edes tietää. Mä sitten kiitän niitä kaikkia. Joo. Mun analyyttinen mieli on just sellainen, että se pohtii näitä kysymyksiä. Joo, että tavallaan se, että monet ihmiset ajattelee, että se intuitio tulee, niin kuin intuition kautta tullut viesti, niin tulee henkioppaalta. Jollakin se saattaa olla, että kokee, että se tulee enkeliltä. Joku saa kertoa, että se tulee omalta korkeammalta tietoisuudelta. Mutta sitten kun ruvetaan pohtimaan, niin onko sitten loppujen lopuksi eroa siltä, mistä se tulee, jos neuvo on muuten hyvä? Mun mielestä ei ole. Ja kyllä tämä niin kuin oma niin kuin korkeampi tietoisuus myös on tietysti sellainen, joka tuo näitä tietoja itselle. Mun mielestä sillä on sillä tavalla merkitystä. Mä en niin kuin välitä, siis sillä tavalla välitä siitä, että oliko se enkeli vai henkiopas. Mä kiitän kaikkia. Että hän, joka mua sitten auttoi, niin saa sen kiitoksen, mutta kaikki muutkin saa. Koska mä oletan, tai siis mä oon ymmärtänyt sen ja tiedän sen, että kaikki haluaa mulle hyvää. Ja kaikki niin kuin yrittää auttaa mua, niin yksi auttaa tällöin ja toinen auttaa tuolloin. Mä en tiedä kumpi se on, mutta se on niin kuin pääasia, että ne on siellä ja ne kuuntelee ja minä kiitän. Joo. Kaikkia. Oletko aina joutunut koskaan median työssä erilaisten henkimaailmojen kanssa työskennellessä niin tällaisen häirinnän tai suorastaan negatiivisen niin kuin henkivallan niin kuin kanssa tekemisiin tai mitään tällaista? En ole. Mä aina kun mä avaan tämän niin kuin mediokanavan, niin mä pyydän suojausta. Silloin mä lähden pyydän Jumalalta suojausta ja pyydän enkeleitä olemaan mukana ja pyydän, niin kuin, että pelkästään hyvät energiat pääsee läpi. Mä suojaan sen koko tilanteen itseni asiakkaani ja sen koko tilanteen etukäteen ja mä tiedän ja mä luotan siihen, että mitään negatiivista sinne ei pääse. Joo. Ja samaa mä kans niin kun asiakkaille sanon usein, koska monet semmoiset, jotka tulee ensimmäisen kerran, niin ne vähän pelkää, että tuleeko sieltä jotain kauheata. Niin mä aina niin kun vakuutan, että ei tule. Ja mitään niin kun ikäviä viestejä sieltä ei tule. Tai jos tulee semmoisia, niin kun viestithän on usein niin kuin käsittelee semmoisia näiden ihmisten elämän hankaluuksia. Et toki sieltä voi tulla semmoisia viestejä, niin kuin mitä ne ei välttämättä sillä tavalla ehkä halua kuulla, mutta jotka auttaa heitä pääsemään eteenpäin. Niin silloinhan ne on niin kuin hyviä viestejä, mutta ne myös ilmaistaan sellaisella niin kuin positiivisella ja rakkaudellisella tavalla. Että siellä ei kukaan tule niin kuin haukkumaan eikä sanomaan niin kuin mitään pahaa, eikä siellä pahat energiat missään nimessä ei tule läpi. Jos ajatellaan tavallaan viestiä, niin viestihän itsessään voi olla hyvinkin neutraali ja monesti se kysymys, miten ihminen itse sen tulkitsee omalla kohdallaan, niin voi olla ratkaisevammassa roolissa kuin itse viesti, että kuitenkin kaikki viestit pystytään ajattelemaan eri tavalla, eri näkökulmista. Näin on jo, ja sehän on niin kuin se, tärkeintä tässä on se, miten se kolahtaa siihen vastaanottajaan. Että koska, niin, just näin. Et se on se tärkeä asia ja se, että miten mä sen, minähän koen ne kanssa aina niin kuin positiivisena ja mä oon kauhean tarkka. Mä en ole niin kuin transsissa eikä silleen, mutta mulle se on myös tärkeää, että se viesti, minkä mä tuon, niin on positiivislaatuinen. Ja myös jos sieltä tulee jotain semmoista niin kuin tekstiä, joka niin kuin jollain tavalla pureutuu johonkin ongelmaan ja niin kuin näin, niin se tulee kyllä aina semmoisella hyvin niin kuin lempeällä tavalla. Et en mä ole ikinä kokenut sitä, että tulisi joku sanoa, että miten sä tuolla tavalla teit? Tai tiedät sä mitään tällaista? Joo. Ja mitään tämmöistä, että jotkut sanoo, että en mä halua tietää, milloin mä kuolen. No et sä saat sitä niin kuin tietääkään tällä tavalla, että ei ne semmoisia tietoja tuo ikinä.
Joo. Ehkä tämä ajatus ja kysymys tähän nyt liittyy siihen, tämän haastattelun ulkopuolella kävimme keskustelua siitä, että miten reagoidaan siihen, jos saapii enteitä, että onko ne enteet hyviä vai pahoja, vai onko se taas kysymys siitä, että miten niitä tulkitaan. Niin, joo, kyllä. Niin, me ollaan molemmat saatu enteitä niin kuin meidän lähiomaisten kuolemasta. Ja niin kuin mä olen nähnyt unessa sekä isän että äidin että mun vanhimman veljen lähdöt. Suurin piirtein vuosi ennen kuin se tapahtui. Ja näin, mutta koska mulla on se elämän katsomus mukaan, mikä mulla on, että kuolema ei ole mikään vihollinen eikä mikään kauhea asia, vaan se on niin kuin sielun matkan jatkumista tai sielu palaa kotiin, niin mä en koe niin kuin kuolemaa sillä minään kauheana juttuna, edes sitten omaani, että milloin se sitten tuleekin, niin mä oon täysin sinut sen kanssa, että tämä päättyy joskus tämä fyysinen elämä ja sitten sielu jatkaa siellä toisella puolella. Se on sitten toinen juttu, tietysti, että suren ja kaipaan läheisiä, kun ne lähtee, mutta se ei ole sitä, että mä luulisin, että ne on nyt jotenkin ainiaksi poissa mun niin kuin elämästä, koska ne on mukana. Mutta just se, että mulle se ei ole myöskään sitten mikään kauhea asia, jos mä saan tietää etukäteen näitä, mutta se riippuu vähän siitä, mitä saa ja millä tavalla saa, mutta kyllä ne on ollut lempeitä tapoja mulle ainakin toistaiseksi. Joo. Mitä ajattelit, jos puhutaan nyt sitten enemmän tämmöisellä teoreettisella tasolla, niin onko olemassa negatiivinen henkimaailma? Kyllä. Minkälaiset ihmiset tai milloin ihminen joutuu sellaisen kanssa tekemisiin? No toi on hyvä, hirmuisen hyvä kysymys. Siis se on ainakin yksi ihan varma juttu, sehän ei, että näinhän ei käy aina niin kuin kaikille. Tässä on, että kelle sitten ne käy näin ja kelle ei, mutta esimerkiksi huumeiden käyttö on yksi tämmöinen tapa avata portit sinne ikävien energioiden ja henkien puoleen ja myös niin kuin semmoinen jatkuva, niin kuin vakava dokaaminen. Alkoholi sinänsä ei, jos käyttää sitä kohtuullisesti, niin ei se ole niin kuin vaarallista, mutta jos niin kuin jatkuvasti istuu jossain jo aina täydessä tuiterissa, niin silloin avaa sille riskille. Eihän kaikille tapahdu näin, mutta se riski on olemassa, koska siinä niin kun nämä päihteet, niin ne kyllä niin kun aiheuttaa semmoisia aukkoja meidän energiakenttään ja auraan, jota kautta niin kun nämä pääsee livahtamaan sisälle. Sitten on tietysti nämä niin kun kummitukset. Niitäkin on monen sorttisia, on suojelevia kummituksia, on niin kun omia läheisiä, jotka on jäänyt niin kun katsomaan perään ja lapset esimerkiksi on hirveän... Koetaanko ne negatiiviseen henkimaailmaan? No ei, siis ne ei ole ei missään nimessä, mutta ihmiset saattaa kokea ne pelottavina. Joo. Mutta ei nehän ole pahoja missään nimessä. Ne oli hyviä ihmisiä täällä ja ne haluaa suojella, niin ne on hyviä henkiä. Mutta monet ihmiset, niin jos ne näkee jonkun tai kuulee näitä ääniä tai joku kolisee jossain, ja vaikka ne tietää, että hei, se on vain niin kuin ukki, joka äsken lähti henkimaailmaan, niin kuitenkin säikähtää, että apua, mitä se täällä tekee, sehän on kuollut. Mutta ei tarvitse niin säikähtää niitä, vaan niin voi kiltisti keskustella heidän kanssaan ja joko niin sanoa, että kiva, että sä oot täällä, tai sanoa, että he lähtisivät nyt sinne henkimaailman puolelle, että kyllä me pärjätään täällä. Mutta sitten näitä pahoja henkiä, niin jos mä osaisin sanoa, että keille se tulee, niin sitten olisi hirveän helppo niin kuin sanoa niille tällä tennoja, älä mene tuonne, että sä oot vaarassa. Joihinkin paikkoihin on jäänyt niin kuin näitä edesmenneitä, esimerkiksi väkivaltaisia ihmisiä, jotka kuolee, niin ne joskus jää niin kuin rymistelee sinne niin kuin välitilaan, siihen paikkaan, missä ne on kuolleet. Mutta sinne jäi myös joskus hyviä henkiä, jotka on niin kuin äkillisesti kuolleet, jotka ei tajua, että ei nyt mitään missä... Ne niin kuin ymmärrä kuolleensa, niin ne voi jäädä joksikin aikaa niin kuin hengaille tänne niin kuin tälle puolelle. Nekään ei ole huonoja henkiä eikä pahoja henkiä. Mutta tämä on kyllä se henkimaailma on kyllä sellainen laaja kirjo niin kuin täällä maan päälläkin. Meitä on niin kuin moneksi. Meitä on moneen lähtöön ja niin on heitäkin. Mitä sä ajattelet? Sä teet median kyvylään niin kuin auttamistyötä, niin mitä sä ajattelet sitten ihmisestä, joka on... Niin kuin pelkojen, niin kuin jatkuvissa pelkojen tiloissa.
pelot, niin kuin erilaiset pelot niin kuin tota, niin kuin häiritse tätä ihmistä, niin onko näissä pelkojen niin kuin läsnäolemisessa tavallaan ihmisen sisällä, niin onko siinä niin kuin kysymys tämmöisestä negatiivisen henkimaailman vaikutuksesta vai mitä sä ajattelet? Niin kuin? No ei välttämättä. Tietysti se voi olla, mutta nämä pelkotilojen ihmiset tulee mitä moninaisimmista syistä, ja ne ei välttämättä ole niin kuin henkimaailman kanssa missään tai tällaisten olentojen tai energioiden kanssa tekemisissä, vaan kyllä pelothan voi johtua jostain traumasta, mikä on syntynyt vaikka lapsuudessa, ja ehkä sitä traumaa ei edes muista niin kuin aktiivisesti, mutta se on jäänyt sinne niin kuin pyörimään auraan ja jotenkin sinne sieluun. Tai sitten ne voi olla jotain entisiin elämiin liittyviä traumoja, jotka niin kun edelleen pelkotiloina täällä niin kun häiritsee. Se on aika tavallista. Joo. Lähinnä ajattelen sitä, että tavallaan samanmerkkiset vetää toisiaan puolensa, eli pelko on ehkä kuitenkin toisaalta energiana sellainen, että helposti vetää sitten puolensa myöskin muita tällaisia pelottavia energioita, ja sitten tietysti tulee mieleen, että kuinka paljon sitten siinä voi olla tämmöistä negatiivisen henkimaailman vaikutusta. Niin, no kyllä siinä voi olla, ja kyllä näinhän sitä sanotaan, että sitä energiaa, mitä ulos antaa, niin sitä energiaa tulee niin kuin sitten myös takaisin. Ja tietysti niin kuin jos koko ajan kulkee on kauhean peloissaan, niin, kuin jotain tiettyä asioita pelkää, niin kyllä siinä voi käydä niin, että sitten niitä asioita just tuodaan sitten eteen, että okei, sä oot pelännyt tätä, vrumps, sitten se tulee, niin kun, jolloin sen tarkoitus kai on se, että niin kun käsittelee sitä pelkoa ja pääsee siitä niin kun eroon jotenkin, että pääsisi eteenpäin. Tämä on niin kun se, että kun ihmiset jää junnaamaan kanssa johonkin, oli se juttu mikä tahansa, niin jotenkin se tuo niin kun sitä vaikeutta ja ongelmaa niin kuin vain jatkossa enemmän ja enemmän, kunnes se on niin kuin saatu käsiteltyä. Ja sillä voi sanoa heittää hyvästi, ja silloin se ei enää tule häiritsemään. Tämä pelko on nyt ehkä oikeastaan senkin takia tässä keskustelussa esillä, että me eletään niin kuin tavallaan ajankohtaisesti sitä, että maailmalla on hyvin paljon pelkoa. Mä tänä aamuna heräsin 5 aikaa kuuntelemaan Dalilaman suoraa lähetystä tuolta Intian Tramsalasta, ja siellä erilaiset nuoret ihmiset ympäri maailmaa esitti kysymyksiä Dalilamalle siitä, että heitä kaikkia yhdisti tavallaan se pelko siitä, että mitä tässä tämän pandemian aikana pitäisi ihmisessä ajatella, miten tulisi käyttäytyä, miten päästä tästä pelosta eroon. Ja tavallaan se pelko oli sellainen keskeinen kysymys ja aihe tavallaan, mitä nämä nuoret ihmiset esitti tästä tilanteesta. Sen takia tietysti mietin, että miten se tällaisen henkimaailmojen ja tämmöisen kautta tulee sitten tässä ajassa esille, että mikä se rooli on sitten loppupeleissä. Joo. Mitä Dalai Lama vastasi, tekee mieli kysyä. No Dalai Lama itse asiassa... Hän on viisaampi kuin minä. Dalai Lama vastasi lähinnä sitä, että meidän täytyy kasvattaa sisällämme sitä rohkeutta ja käyttää aikaamme enemmän tavallaan sen rakkauden ja näiden tämmöisten hyvien asioiden toteuttamiseen. Eikä niinkään keskittyä siihen, mitä ympärillä tapahtuu ja tähän pelkoon. Eli hän nimenomaan tätä mielen fokusointia ja keskittymistä näihin hyvin asioihin, niin se oli hänen ratkaisunsa näissä. Joo, no kuten sanottu, viisas mies. Et kyllä mä niin kun kans, siis mehän kaikki kamppaillaan nyt tässä tilanteessa, ja mä en ole myöskään tässä niin kun pelolle antanut tilaa, kylläkin varovaisuudelle. Että mä oon niin kun ollut varovainen ja välttänyt ihmismassoja ja kaikkea tätä, mitä nyt on suositeltu tehtäväksi, niin mä oon tehnyt. Koska mä haluan suojella sekä itseäni että muita, mutta mä en tunnista, että mä olisin pelännyt mitään. Koska kun mä olen varovainen, niin mun ei tarvitse pelätä. Mulla on semmoinen filosofia. Mut se kanssa, mikä on ihan totta ja näin energisessä mielessä, energeettisessä mielessä, niin kyllähän niin kun pelkoenergia on hirveän voimakas energia, ja se, niin kuin, se jotenkin kyllä sen läpi ei kauhean helposti muu niin kuin läpäise.
Eli tästä niin kuin pelosta pitäisi ihan oikeasti päästä eroon, että koska se myös se pilaa niin kuin oman elämän, koska sä et pysty tekemään mitä, kun sä pelkäät, niin sä jähmetyt siihen jotenkin ittees. Ja se ei tee kenellekään hyvää. Ja henkisissä piireissä tietysti mä oon kuunnellut paljon tämmöisiä näitä tällaisia kanavointia ja muita, niin aina painotetaan just sitä, että tiedosta tilanne ja ole niin kuin valpas, mutta älä pelkää. Kun löytää itsessään sen rauhan, niin sitten pystyy niin kuin sitä rauhan ja rakkauden energiaa maailmalle lähettämään. Ja se, niin kuin, se auttaa siihen tilanteeseen, se auttaa muitakin ihmisiä pääsemään pelosta eroon. Ja kun sä et pelkää, niin silloin sä näet selvemmin, miten niin kuin asiat on ja mitä sun pitää tehdä ja mitä sä voit tehdä ja näin. Ja kyllä niin kuin, tää on tosi haastava aika ja tää on hirveän mielenkiintoista aikaa. Ja katsotaan, että mihin tämä niin päättyy, sitähän ei kukaan vielä osaa sanoa, mutta kyllä kaikissa henkisissä piireissä niin painotetaan sitä, että nyt kaikki vain niin rakkautta ja valoa lähettämään ihan joka suuntaan ja pyytämään niin Jumalalta että, ja niin kaikilta hyviltä henkimaailmoilta, että ne niin parantaa sekä meidät että niin maapallon ja kaiken. Ja mä uskon vakaasti siihen, että kun tarpeeksi moni ihminen niin sitä valoa lähettää, ottaa itteensä ja lähettää eteenpäin, niin valo voittaa pimeyden. Mm. Tämähän on ihan niin kuin vääjäämätön totuus mun mielestä. Näin mä sen ymmärrän. Kyllä. Ja mä uskon myös sen, että mitä enemmän niin kuin ihmiset just on rohkeita, on rauhallisia, on rakkaudellisia, niin myös tämä, vaikka tämä on niin kuin fyysisen maailman tämä, niin se kuitenkin se on myös energiaa. Kaikkihan on energiaa. Kyllä. Myös virus, korona on energiaa. Kuten pelkokin. Kuten pelko. Niin, ja rakkaus voittaa, siis rakkaus on vahvempi kuin pelko, kun se vaan niin kuin oikeasti niin kuin antaa lävistää itseensä ja haluaa sitä niin kuin aktiivisesti lähettää ulospäin. Rakkaus yhdistää, rakkaus on niin kuin huolehtiva voima, pelko on taas kahtia jakava voima. Ja nyt kun tavallaan mietitään niin kuin tätä aikaa, missä eletään, missä on paljon pelkoja ympäri maailmaa, niin samanaikaisesti, ei mikään yllätys sinällään, niin on tätä kahtia jakautuneisuutta ihmisten ajattelumaailmoja. Kun ihminen pelkää, niin sitten taas helpommin tulee tällaisia ylilyöntejä niin kuin monessa tasossa, niin kuin vaikka poliittisissa kysymyksissä tulee helposti tällaisia. Joo, se on ihan totta. Mehän ollaan niin kuin me, jotka ollaan niin kuin tällä henkisellä polulla aktiivisia, kaikkihan on henkisellä polulla, vaikka ne ei tietäisikään sitä, mutta me, jotka ollaan aktiivisia ja pyritään siihen hyvään ja valoon ja rakkauteen, niin meillähän on tullut näitä viestejä siis jo monen monta vuotta tästä niin kuin kulta-ajasta, jonka aika on nyt. No ei uskoisi kuin ympärilleen katsoa, mutta se on niin kuin nyt se aika ja se, mitä myös nämä viestit niin kuin tuolta henkimaailman puolelta tulee, niin ne niin kuin paljon painottaa sitä, että se, että tämä maailma on niin sekaisin nyt, että täällä on pandemiat ja täällä on kahtiajaot ja täällä on niin kuin kaikkien mahdollista ongelmaa, mitä vaan voi olla, niin se johtuu niin kuin siitä, että kun valoa on kuitenkin paljon enemmän, henkisyys on erittäin nopeasti kasvava asia tässä ympäri maailmaa, että ihmiset siirtyy henkisyyteen, ihmiset meditoi, ihmiset lähettää rakkautta ja valoa, ja sitä valoa on nyt niin paljon jo tässä vaiheessa, että se on nostanut esiin sen pimeyden. Että tätä nämä niin kuin viestintuojat sanoo, että tämä pimeys on aina ollut olemassa, mutta se ei ollut näkyvissä. Mutta nyt kaikki niin kun nousee yhtä aikaa pintaan, niin siis tulee tämmöinen, että herranen aika sentään, että mistä on kysymys, että näin paljon pahuutta, näin paljon kauheita asioita. Mutta se johtuu siitä, että se on tuotu nyt esille. Valo on niin kun nostanut sen pimeyden esille. Ja nyt vaan valoa, niin me saadaan se sammutettua se pimeys. Et ei enää piiloteta sitä minnekään, vaan sammutetaan se valolla ja rakkaudella. Niin, kyllä jos ajatellaan koronavirustakin, niin yksi niin kuin tehokkaimpia menetelmiä on tavallaan sen poistumiseksi maapallolta se, että
ihmiset yhdistyy ajattelussaan, kuinka tämä asia hoidetaan. Eli 5-6 viikossa tukahduttamalla samanaikaisesti ympäri maailmaa tämä olisi hoidettu jo. Eli se, että joudutaan kohtaamaan tällainen tilanne, niin se pimeyden ja pahuuden niin kuin näkeminen tavallaan ympärillä, niin se herättää vastareaktio, että tuonne mä en halua kuulua. Niin. Joo. Joo, kyllä. Reaktio ja vastareaktio. Siitä tässäkin on kyse. Mutta mä otan hirveän paljon niin kuin lohtua ja semmoista niin kuin positiivista energiaa siitä, että tosiaan, että nämä kaikki viestit, mitä tuolta tulee, niin sanoo, että me ollaan suurin piirtein ehkä vähän ylitettykin se puoliväli tässä matkassa kohti tätä kulta-aikaa. Että tämä, niin kuin, tämä pimeyden näkyminen ei ole niin kuin sinällään paha asia, vaan se on hyvä asia, koska nyt se ei ole enää jemmassa missään. Sä pystyt taistelemaan semmoista vastaan, joka on niin kuin piilossa. Mutta kun se tulee näkyväksi, niin sä tiedät, että ei, tämmöinen juttu, tätähän me ei haluta. Ja sitten se on kysymys siitä, että millä tavalla me päästään siitä eroon. No sytyttämällä se kuuluisa kynttilä. Kyllä. Siinä se meillä pienenä nyt tällä hetkellä palaa. Miten median työssä, kun tavallaan ollaan ottamassa vastaan niin kun erilaisten ihmisten edesmenneitä omaisia ja tuodaan sitä lohtua ja ymmärrystä, niin tuleeko näissä tällaisissa medioistunnossa sitten koskaan mitään tämmöistä yleismaailmallisempaa tietoa, että ajatellaan, että sieltä henkimaailmasta nähdään selvemmin, mihin tämä asia ja meidän elämä täällä on menossa. Halutaanko siellä yleensä tuoda mitään muuta kuin tavallaan henkilökohtaista tietoa? Tuleeko näissä koskaan mitään tämmöistä yleismaailmallista neuvoa ja ohjeita, että hei, nyt olette menossa vähän huonoon suuntaan tai jotain muuta? No nyt mä voin puhua vain mun omasta kokemuksesta. Niin silloin kun mulla on yksityisasiakas, niin silloin ne viestit keskittyy sen asiakkaan elämään ja niin kuin lähipiiriin. Mutta kun meillä Marianan kanssa, kun me pidetään näitä yleisötilaisuuksia, niin meille on molemmille tullut aina silloin tällöin joku opas tai enkelienergia puhumaan. Ja silloin ne on puhunut näistä ylimaailmallisista ongelmista ja jutuista. Ja niin kuin, mutta nekin viestit on sellaisia niin kuin lohduttavia ja niin kuin, siinä on vähän ohjeita, että millä tavalla niin kuin voi itse käsitellä näitä asioita itsessään ja millä tavalla eläin, niin nämä asiat saadaan niin kuin hoitumaan. Ja näin niin kuin hyvin taas rakkaudellisella tavalla tuo esille sitä, että, ja myös niin kuin, semmoista rohkaisua siihen, että vaikka nyt on vaikeaa, niin tämä ei ole ikuisesti vaikeaa, vaan tämä tulee niin kuin menemään ihan hyvin kaikki, ja kaikki niin kuin paranee, ja asiat lutviutuu, ja elämä menee eteenpäin. Ja niin kuin rohkaisen ihmiset niin kuin uskaltamaan elää sitä, ja luottamaan siihen, että tämä on tilapäinen tilanne, että maailmassa on näitä syklejä, ja elämä on tämmöistä niin kuin vuoristorataa, että välillä ollaan korkealla, välillä ollaan matalalla. Mutta aina niin kuin päästään takaisin silloin, kun on se pimeä hetki elämässä, niin päästään takaisin valoon ennen pitkään. Ja se koskee myös niin kuin yleismaailmallista tilannetta, niin kuin myös meidän jokaisen yksityiselämässä. Meillä on kaikilla välillä niin kuin semmoisia mustia hetkiä, jolloin me vaivutaan niin kuin joko suruun tai epätoivoon, niin kuin kun tilanne on vaikea ja mikään ei toimi tai whatever. Et kaikilla ihmisillä meillä on näitä. Sielun pimeitä öitä. Niin. Nimenomaan näin, mutta aina me päästään valoon. Ja se, että millä tavalla me sinne päästään ja miten nopeasti me sinne päästään, niin siihen niin kun tulee myös näitä ohjeita, mitkä liittyy just siihen, että rauhallista, että meditoi, yrittää niin kun rauhoittaa mielensä, ettei niin kun ole koko ajan tällä, että apua, vaan rauhoittaa mielensä, ja meditointi on siihen kaikkein paras niin kun metodi, että rauhoittaa sydämensä, rauhoittaa ajatukset, rauhoittaa niin kun tunteensa, rauhoittaa energiansa, ja silloin näkee myös selvemmin, että mitä mun nyt pitää tehdä. Kun sä oot niin kuin sisällä jossain todella niin kuin, näissä pelko tai niin kuin viha tai vihaisuus tai turhautuneisuus tai mitkä tahansa nämä tunteet, jotka niin kuin on aika negatiivisia, jotka niin kuin syö, niin kauan kuin me ollaan siinä, niin me ei myöskään niin kuin nähdä selkeästi, koska silloin se niin kuin katse on kääntynyt jotenkin tänne myllerrykseen, mikä omassa sisimmässä käy, niin jos pystyy niin kuin sen myllerryksen niin kuin
hillitsemään tai niin kuin saamaan sen rauhoittumaan, niin sitten myös niin kuin pystyy ajattelemaan selkeämmin ja pystyy näkemään selkeämmin. Ja silloin on myös paremmat mahdollisuudet sit hoitaa se tilanne, mikä se sitten ikinä onkaan, niin kuin kuntoon. Ja kyllä, itse pystyy, niin pyytää sitä apua, että kaikkea ei tarvitse osata itse. Joo, ja kyllä se tavallaan, että kun ihminen on sisäisessä sekasorrossa ja asiat siinä sisällä tuntuu kaatuvan, niin yksi keino nimenomaan myöskin sitten ihan perinteisessä psykiatrisessa työssä on se, että kohdistetaan huomio pois näistä niihin asioihin, jotka on sillä hetkellä hyvin, eli lähdetään sitten sitä kautta purkamaan sitä ahdistuksen sumaa. Joo. No joo, tämä on ihan mielenkiintoinen aihe sinälläänkin, mutta jos mennään hieman syvennetään tätä keskustelua, eli tässä on tullut esille nyt muutamia näitä tällaisia käsitteitä, niin kuin henkioppaat ja enkelit ja edesmenneet omaiset, mutta sen lisäksi ollaan puhuttu myöskin tästä korkeammasta minästä. Mitä sä ajattelet sillä? Mikä on se korkeampi minä ja miten se liittyy sinuun? No mä ajattelen näin, että korkeampi minä on niin kuin mun sielun niin kuin se ydin. Jotenkin se on se mun tietoisuus, joka niin kuin tietää kaiken. Ja joka johdattelee mua. Sekin tietysti, sehän on suuri niin kuin johtaja, suuri johdattaja. Ja se on ikuinen. Se on niin kuin se osa meitä, joka ei ikinä kuole. Onko sillä mitään tekemistä tämän meidän persoonallisen minämme kanssa? No tämä persoonallinen minä, niin siis se on vähän niin kuin, sehän on se kuljettaja, tämä on niin kuin se auto. Ja se korkeampi minä on niin kuin se kuljettaja, jos sen niin kuin näin voisi sanoa. Että onhan se tietysti tekemisissä tämän kanssa, mutta tämä, niin kuin, tämä fyysinen minä, niin sehän on niin kuin arkisessa elämässä me ollaan aika tiedostamattomia monet meistä, että tämä kulkee siellä, mutta me ei niin kuin kuunnella hirveän hyvin, mitä se sanoo meille. Mutta meillähän on niin kuin tässä ihmisnäkin vapaa tahto, että me saadaan niin kuin touhuta sitten niin kuin touhutaan. Tämä on hirveän niin kuin, tämä on mielenkiintoinen juttu myös tämä, että meillä on niin kuin sielussa on niin kuin se tietous kaikesta, mitä me ollaan ikinä koettu. Ja tämä korkeampi minä on jotenkin mun mielestä se, niin kuin se oma isä, oman sielun isä, se kaikkein viisain osa meitä, jolla on niin kuin kaikki tietoja, joka voisi, jos se haluaisi niin kuin pistää jötä meihin, niin voisi sen tehdä kyllä. Se voisi tulla niin kuin ja huutaa meidän korvaan, että nyt haloo. Mutta koska me ollaan niin kuin tultu tänne kokemaan tämä fyysinen maailma aika lailla tiedostamattomina, mutta me kuljetaan kohti sitä ymmärrystä, tai me yritetään kulkea kohti sitä ymmärrystä, niin mitä enemmän me päästään siihen, että me niinku ymmärretään tämä sielu, että meillä on sielu, tai että me ollaan sielu, meillä ei ole sielu, me ollaan sielu, sitä niin kuin jotenkin selkeämmin me kuunnellaan myös sitä ohjausta, mikä se korkeampi minä meille tuo. Kuulostaa hieman siltä, että tavallaan tämä meidän persoonallinen minä on eriytynyt tästä meidän korkeammasta minästä. No kyllä mun mielestä niin kuin siltä näyttää, että näin on. Mutta onko tämä elämä sitten annettu meille sen takia, että me voitaisiin kokea sitä yhteyttä taas? Vai onko se määrä kulkeakin näin? Niin kuin mä ymmärrän tämän meidän fyysisen elämän, niin me ollaan siis, koska me ollaan eletty niin monta elämää aikaisemmin, ja meidän sielu vielä tarvii vähän hiomista ennen kuin siitä tulee se timantti, mikä sen on tarkoitus olla. Mikä se korkein minä kyllä on, korkein tietoisuus on se timantti, mutta meidän pitää saada se timantti niin kuin loistamaan myös täällä sisällä tässä, niin kuin siinä osassa sieluun, joka kulkee niin kuin täällä meidän sisällä ikään kuin. Mun nähdäkseni niin tämä fyysisen elämän merkitys on just tässä, niin kuin, että me yritetään hioa siitä meidän sielusta se timantti. Ja sen takia me saadaan näitä kaikki
me ollaan, näin sanotaan, että me ollaan valittu niin kuin meidän perheet ja me ollaan valittu meidän kokemuksetkin, mutta meillä on kuitenkin vapaa tahto. Eli jos ne kokemukset, mitä me ollaan silloin valittu, niin ei sit yhtäkkiä tässä miellytäkään, niin me voidaan mennä ihan erilaiselle tielle, jolloin me ehkä otetaan takapakkia tässä sielun kehityksessä. Tai sit joko tilapäisesti ja sitten taas jatketaan eteenpäin, tai sitten me niinku jämähdetään sinne jonnekin ja sitten on, niinku, sit on uusi yritys taas myöhemmin, että jospa seuraavalla kerralla onnistuisi paremmin. Mutta kyllä mä niinku näkisin, että se korkeampi minä on niinku se jumalkipinä. Me sanotaan, että me ollaan kaikki niinku Jumalan kipinöitä, ja mun mielestä se korkein minä on se kipinä. Koska se on niin kuin valmis itse asiassa, mutta loput meistä ei ole vielä kyllä ihan valmiita. Miten ajattelet, että onko tämä meidän ihmiselämä tarkoitus ikään kuin kehittyä, että meistä tulisi se korkeampi tietoisuus, korkeampi minuus, vai onko tässä kysymys muistamisesta, eli tiedostamista siitä, kuka me alkuperäisesti olemme? Vai molemmat? Mä luulen, että ne vähän kulkee käsi kädessä noin kaksi. Millä tavalla? Koska mä luulen näin, että syy siihen, että me ollaan unohdettu tämä niinku korkeampi minuus ja tämä niinku, mitä me ollaan opittu aikaisemmin, niin on just se, että ei siis ilman vastoinkäymisiä ja ilman ongelmia ja ilman niinku hiomista, ei sitä kivestä tuu timanttia. Ja se on se timantin hiominen, joka on niinku se juttu. Mutta se olisi niinku liian helppoa, jos me tiedettäisiin kaikki, niin emme sitten tarvittaisi tätä niinku tämmöistä elämänkoulua ollenkaan. Jos me oltaisiin jo niinku timantteja, niin ei meidän tarvitsisi tulla tänne. Ja sen takia niinku me unohdetaan, mutta tietysti sitten kun me kuitenkin, niinku meillä on, meissä on se sielu, ja se ylempi tietoisuus kulkee meidän mukana, niin onhan meillä se tieto olemassa. Ja se, että henkisen tien kulkeminen on just sitä, että yrittää niin kuin päästä ykseyteen sen kanssa. Totta kai se on niin kuin pyrkimys, mutta se on monella meistä hirveän pitkä tie, ettei se niin kuin yhden elämän kuluessa niin kuin onnistu, vaikka miten yrittää, koska siinä pitää koko tämä ego-kysymys unohtaa, ja siinä pitäisi niin kuin olla sitten. On muutama mestari täällä maailmassa, jotka on niin kuin onnistuneet siinä, mutta loput meistä kyllä joutuu tarpomaan vähän niin kuin mudassa ennen kuin me päästään perille. Sidhu Krishnamurtihan, silloin kun ihmiset kysyivät häneltä, että miten meidän niin kuin tulisi niin kuin toimia, että me voisimme saavuttaa niin kuin tämmöisen korkeamman päämäärän, niin Sidhun ajatus oli se, että ajattele, että olet jo perillä. Eli tavallaan se, että sä tiedostat olevasi tämä kyseinen, niin kun on se sitten saavutus tai sitten tämä korkeampi tietoisuus. Ja sitten taas toisaalta Paul Brunton puhuu siitä, että on kaksi tietä tavallaan sinne perille, että pitkä tie ja lyhyt tie. Ja pitkä tie on tämmöistä yritystä ja erehdystä ja lyhyt tie on sitä oivaltamista sisältäpäin kokemuksellista, että olen tämä. Joo, ja siinä on just se, että tämä, niin kun mä luulen, että me kaikki kuljetaan se pitkä tie, mutta me ollaan kuitenkin me, jotka ollaan niin kun nyt päästy siihen tietoisuuteen siitä, että me ollaan sielu ja että meillä on tämä ja että meidän päämäärä on se olla se timantti, joka pääsee niin kun yhteen niin kun jumaluuden kanssa, niin kyllä meilläkin on sit kuitenkin niinku matkaa kuljettavana. Ja sitten on tietysti kaikki nämä, jotka ei tiedosta mitään tämmöisiä asioita, vaan jotka elää nimenomaan ainoastaan vaan tätä fyysistä elämää mielestään. Mutta kyllä nekin on ihan samalla polulla kuin me ollaan, mutta ne kulkee eri reittiä. Se on kyllä niin älyttömän vaikeaa niin kuin päästä siihen, tietysti, että kyllä minäkin yritän esimerkiksi, jos mä nyt itteni otan tässä esimerkiksi, niin yritän olla niin kuin mahdollisimman hyvä versio itsestäni, sielustani. Mutta kyllä siis
Kyllä minä turhaudun aina välillä, kun tapahtuu asioita, ja kyllä mä suutun joillekin asioille. Kyllä mua pelotti joku Trump ja mitä se saa aikaiseksi tuolla vielä ennen kuin hänestä päästään eroon presidenttipostilta. Ja niin kun, siis kaikki, että kyllähän nämä niin kun kaikki on olemassa minussakin edelleen, ja egot ja kaikki, että joskus minä haluan tuota ja minä haluan näin. Että vaikka me hirveästi tiedostan sitä, että nämä on kaikki semmoisia, mistä pitäisi niin kun yrittää tai kannattaa yrittää päästä eroon, ja että keskittää sen elämän niin kun valolle, rakkaudelle, muiden auttamiselle. Sitä mä kauheasti yritän, mutta koko ajan mä kompastun. Et niin kun osittain mä onnistun siinä, ja sitten taas mä oon niin rähmälläni, ja sitten mä taas nousen. Ja tää on se, niin kun tää on hirveän vaikea tie. Jos tää olisi helppoa, me oltaisiin jo kaikki siellä. Kyllä. Sitten maapallo saisi olla rauhassa ihmisiltä, ja saisi äitimaa niin kun parantua, ja vaan eläinten kanssa täällä huseerata niin kun sullassa sovussa. Meinaatko, että tänne fyysiselle elämälle ei olisi sen jälkeen tarvetta, kun me valastuttaisiin kerran. Näin mä oon ymmärtänyt, että sitten me niin kuin liitytään sinne Jumalan syliin, eikä tarvii enää tulla tänne. Paitsi voi jos meitä. Välttämättä haluaa, niin saa varmaan. Ollaan ainoa ihminen maailmassa. Joo, itse välillä pohtinut just tätä kysymystä, että tuliko se muistamisen kautta vai tekemisen ja eli yrityksen erehyksen kautta. Mutta kyllä mä kans vähän niin kuin ajattelen silleen, että kun sä teet ja toimit yrityksen ja erehdyksen kautta, sä näet timantistasi niitä puolia, jotka auttaa sua muistamaan, mitä sä olit. Mutta sekään vielä se muistaminen ei vielä riitä, vaan siihen tarvitaan sitten se kokemuksellisuus, joka on sitä lopullista tiedostamista, löytää sisältä se asia. Joo. Ei pelkästään mielitasolla, vaan sielutasolla. Kun intianit sanoo walk the talk, eli se ei niinku riitä, että sä puhut ja että sä tiedät, vaan sun pitää toimia sillä tavalla. Sitten vasta se on, niinku, se on vasta niinku oikeasti olemassa. Sitten vasta kun sä toimit, niin kun meillä on kauniita ideaaleja, meillä on kauniita ajatuksia ja me niinku, joo, valo ja rakkaus ja kaikkea, siis tiedätkö, kaikkea tätä. Mutta sitten kun me kuitenkin niin kun ollaan fyysisiä ihmisiä fyysisessä maailmassa, jos on kaiken näköisiä houkutuksia ja kaiken näköisiä vaikeuksia, ongelmia ja muita, niin kyllä se välillä niin kun ainakin hetkellisesti unohtuu. Ainakin minulta. Olen hyvin epätäydellinen versio timantista vielä, että tässä on paljon hiottavaa. Vaikka mä oon aloittanut sen työn. Mä olen vielä siellä hiilitasolla. Etkä ole, kuule, sullakin on aika hyvin hioutumassa nämä niin timantit, sisäiset timantit. Mutta niin, tämä on mielenkiintoinen tie ja se on hirmuinen haaste. Anneli, sä toit tuossa aikaisemmin esille tämän ajatuksen tästä kultaisesta aikakaudesta ja kultaisesta niin kuin tulevaisuudesta. Mitä sä sillä käsität? No niin kuin minä, siis tätähän ne maijat jo sanoi siinä että se on 500 vuoden aika, jolloin rauha ja rakkaus vallitsee maapallolla. Tämä oli niin kuin maijakalenterin tämä niin kuin ydinlause siinä. Kristityt pidensivät sen 1000 vuoteen. Niin. Joo, no kuka just näin, joo. Kaikilla on oma käsityksensä, enkä minäkään tiedä, mikä se lopullinen totuus tässä asiassa on, mutta siinäkin, sekin oli mielenkiintoista muuten Maija-kalenterista puheen ollen, niin koska sehän oli 2012han oli se vuosi, jolloin Maija-kalenteri niin kuin loppui. Ja hirveästi niin kuin ihmiset toitotti sitä, että se tarkoittaa niin kuin maailmanloppua. Kun Maijojen kalenteri päättyy, niin se on maailmanloppu. Ja monethan uskoi siihen ihan oikeasti, että se on maailmanloppu. Ja toiset nyt vain hymähtivät koko jutulle. Mutta me oltiin Tapanin kanssa muutama vuotta ennen sitä, en muista tarkkaa vuotta, Tapani Koivulan kanssa oltiin Meksikossa tämmöisessä Maija Elder, Maija vanhimpien konferenssissa. Ja siellä me tavattiin tämä silloinen Maijojen päällikkö, niin kuin Humbatsmen, joka sitten piti luennon tästä vuodesta 2012 ja tästä niin kuin Maija-kalenterin päättymisestä. Ja minä huono muistisena valitettavasti en muista kauhean paljon siitä luennosta, mutta sen muistan,
kun hän sanoi, että tämä on niin kuin nämä tutkijat, jotka on tutkinut sitä kalenteria, niin on ymmärtänyt täysin väärin sen, että kun se päättyy, niin se ei tarkoita sitä, että maailma päättyy, vaan se tarkoittaa sitä, että tämä, niin kuin tämä pimeyden aika päättyy ja uusi aika syntyy. Mutta hän sanoi sitä, ja sitä sanoi nyt kaikki muutkin nämä, jotka kanavoidaan, Diana Cooperista ja lähtien kaikki muut, niin sanoi sitä, että eihän se niin kuin tapahdu silmänräpäyksessä niin kuin 12.12. vuonna 12 tai jotain tämmöistä, mitä, vai oliko se 21.12. taisi olla se päivämäärä, josta silloin puhuttiin. Mutta se on niin kuin se on niin kuin alkusysäys tälle. Mutta sehän on pitkä prosessi, että saadaan se kulta-aika oikeasti niin kuin laskeutumaan tänne, koska täällä on niin paljon pimeyttä ja täällä on niin paljon pahuutta edelleen olemassa. Ja sehän niin kuin todettiin aikaisemmin tässä, niin sehän on nyt niin kuin hirveän hyvin näkyvillä se pimeys ja ne ongelmat, kaikki mitä tässä on. Mutta nämä niin kuin sanoo myös nämä viestit, että me ollaan, niin kuin, taisin senkin sanoa tässä aikaisemmin, että ollaan suurin piirtein siinä niin kuin siinä puolivälin yli tai puolivälissä suurin piirtein, että vielä muutama vuosi, tai Diana Cooper, kun se on, joka puhuu vuodesta 25 ja joku puhuu vuodesta 30, en mä nyt sitten oikein tiedä, että miten kauan tämä vielä kestää, mutta että kun vaan nyt sinnitellään ja jaksetaan ja sitä valoa, niin kuin pyydetään tuolta Jumalan lähteestä ja lähetellään sitä ympäri maapalloa, niin kyllä se sieltä tulee. Mitä se oikeastaan käytännössä tarkoittaa, että pyydetään sitä valoa tähän niin kuin tulemaan, eli vaatiiko se meiltä jotain omia tekoja vai pyydetäänkö me vain, että tulkoon valkeus? No sekä että. Mun mielestä se tarkoittaa sitä, että kun me meditoidaan ja meitä on maailmanlaajuisesti hirveästi ihmisiä, jotka meditoidaan, eli visualisoidaan, miten se sieltä niin kuin Jumalan lähteestä tulee se valo ja se täyttää koko maapallon ja se niin kuin se tulee niin kuin suihkuna, valosuihkuna, joka niin kuin parantaa haavat. Mutta totta kai se vaatii meiltä myös tekoja. Eihän niin kuin mikään hän ei onnistu vain sillä, että istutaan ja sanotaan oom. Vaan kyllähän meidän täytyy niin kuin arkielämässä myös tehdä kaikkemme, että me tuodaan sitä valoa. Niin kuin tämä ihana 22-vuotias runoilija, joka piti Bidenin installaation yhteydessä. Mä en tiedä, oletko ehtinyt sitä kuulla, sitä runoa. Siis aivan loistava tämmöinen 22-vuotias runoilija, joka kuunnelkaa kaikki. Se oli aivan huikea runo, jossa hän nimenomaan kommentoi tätä aikaa. Ja hän sanoi siinä, että kehotti sitä, että eläkää valossa ja olkaa valo. Että niin olkaa se valo, niin se on se, niin mun mielestä se tärkeä, että meidän kaikkien pitää olla se valo. Ja se tarkoittaa tietysti sitä, että me eletään mahdollisimman hyvin ja me autetaan ihmisiä, kun pystytään. Me tuodaan niin kuin ilosta energiaa niin kuin omasta olemuksesta kanssa ihmisille. Me ollaan positiivisia, me ollaan optimistisia. Me luotetaan siihen, että tämä maailma, että tämä tulee, tämä, ja että se on jo niin kuin olemassa, vaikka se ei ole vielä manifestoitunut niin kuin täysin, koska tässä on vielä tehtävää. Ja mitä enemmän ihmisiä tekee tätä valotyötä, siis ihan olemalla positiivisia, optimistisia, auttavaisia, rakkaudellisia, ei mene mukaan mihinkään pelkoihin, ei mene mukaan salaliittoteorioihin, ei mene mukaan mihinkään tällaiseen, niin kuin mikä niin kuin tätä kahtiajakoa ja vihanpitoa ylläpitää, vaan päinvastoin niin kuin omalla esimerkillään näyttää, että tämä on parempi tie. Niin kyllä me silloin päästään siihen. Mitkä on sun ajatukset ja ehkä osin myöskin uskomukset siitä, että minkälainen aika se kultainen aika on, mitä se konkretian tasolla tarkoittaa? No konkretian tasolle mun ymmärryksen mukaan se tarkoittaa just sitä, että kaikki ihmiset elää rauhassa sekä itsensä että naapurinsa kanssa ja muiden ihmisten kanssa. Me päästäisiin niin kuin, ja myös niin kuin, siis koko tämä niin kuin resurssien jako olisi niin kuin tasa-arvoisempi, ettei niin, että jotkut haalii miljardeja ja toiset niin kuin ei saa ruokaa syödäkseen, vaan että mun nähdäkseni kulta-aika pitäisi sisällä just sen, niin kuin, tavallaan sen utopian,
mistä puhutaan, että resurssit on tasavertaisesti jaettu ihmisille, kaikilla on tarpeeksi. Ja joillakin saa olla pikkasen liikaakin, jos niinku resursseja siihen riittää, mutta et ei tämmöistä niinku hirveätä haalimista ja että mulle kaikki ja sulle ei mitään. Sen ajan täytyy olla ohi ja se on varmasti se kulta-ajan yksi esimerkki. Ja tällainen niinku yleinen niin kuin auttamishalu ja tämmöinen niin kuin yhteen hiileen puhaltaminen, se, että nämä riitaisuudet saataisiin pois. Mm. Että ihmiset osaisivat niin kuin elää yhdessä niin kuin ja kunnioittaa toisiaan, no, kunnioittaa toistensa tarpeita ja toiveita, mutta myös itseään ja omia tarpeitaan ja toiveitaan. Mm. Koska sehän on myös tärkeää, että niin kuin, saa itselleen hyvän elämän ja jakaa sitä hyvää myös muille. Ja että äiti maa saadaan kuntoon, että me niin kuin lopetetaan niin kuin tämä maapallon riisto ja lopetetaan nämä kaikki hirveydet, mitä niin kuin eläimille tehdään ja muuta. Että, siis utopialtahan se kuulostaa, mutta näin me ymmärrän, että se on ja että se on saavutettavissa ja että se on niin kuin jotenkin tähtiin kirjoitettu, että se kans tulee. Minä luotan siihen. Kyllä. Mitä ajattelet, jos puhutaan utopiasta, niin minkälainen yhteiskunnallinen hallitsemismuoto siinä tulisi olla, että utopia voisi toteutua? Nyt pistit pahan kysymyksen. No, demokratia kai on se, mikä on se lähin tässä, koska demokratiassa kuitenkin ainakin paperilla niin puhutaan siitä, että kaikilla on yhtäläiset oikeudet ja kaikilla on samat ihmisoikeudet. Ja näin, että kai, jos nyt joku hallintomuoto pitää olla, ja varmaan pitää, niin sehän se nyt on se paras, mitä on tähän asti keksitty. Ellei sitten tule joku ihana henkinen guru, joka keksii vielä paremman systeemin. Mm. Sitähän voisi toivoa, koska demokratiassakin on sit kuitenkin ne omat kompastuskivet. Mm. Tai sitten me saadaan se demokraattinen niin kun, tasa-arvon ja tasapainon ideologia niin kun hiottua myös siitä semmoinen kunnon timantti, että se niin kun ihan oikeasti toimii ihan kaikissa asioissa ja kaikkialla. Mm. Että tämä ahneus pitäisi saada pois kokonaan. Mm. Siinä kultaisessa ajassa ei niin kun ahneutta kyllä ole. Eikö se olisi sitten melkein jo yksinkertaisempaa ajatella, että jos tämä päätös, mikä tehdään, niin sen lopputuloksena tai sen lähtökohtana on rakkaus, niin se on silloin oikea päätös. Niin. Ja jos sillä on, niin kun, ei ole yhdistävä, vaan tämmöinen eriyttävä tämmöinen, niin kun, lopputulos, niin silloin se ei ole oikea päätös. Joo. Niin. No niinhän se on. Ehkä rakkaus on se seuraava hallintomuoto. Se olisi kiva. Eikö se olisi hieno? Kyllä mä. Sovitaan näin. Sovitaan näin. Joo. Hei, kiitoksia Anneli. Nyt olisi ehkä se hetki, että jos haluat jotain sanoi yleisölle, joka tätä on katsellut, ja vähän niin kuin yhteenvetona tästä tai muuten omasta sanomasta, mitä haluat vielä tuoda lisää, niin nyt voisi olla se hetki. Okay. No ei mulla muuta ole, mutta sen mä sanon, että luottakaa ihmiset siihen, että kaikki muuttuu vielä hyväksi. Tämä on, niin kuin, tämä on vaikea aika, mutta kun me yhteen hiileen puhalletaan ja eletään niin kuin viisaasti ja ollaan ystävällisiä ja ollaan niin kuin, pidetään huolta itsestämme ja toisistamme, niin hyvin menee. Ja me, siis tämä tulee menemään hyvin. Luottakaa, rakastakaa toisianne ja itseänne. Siinä. Tällaista tänään Maailmankuvia-sarjassa. Ensi kerralla uudet kuvat. Moro!